hauska tämmönen tappuritapahtuma ja kuvassa näkyy tämmönen puimakone tai niin sanottu tappuri, millä erotetaan jyvä oljista ja ruumenista. Ja Pyhämaan kotiseutuyhdistys on järjestänyt useamman syksyn jo tämmöisiä tapahtumia tämmöisellä tappurilla, mikä on mitä on käytetty aika paljon 40- ja 50- ja vielä 60-luvullakin. Ei vielä ollut puimureista kysymys, eikä ollut puimurei varsinkaan pienemmillä tiloilla. Niin vilja niitettiin ja laitettiin seipäille ja sitten vajettiin niin sanottuus tappurista läpi. Tässäkin on tämmönen pien tappur, Sampo-merkkinen, ja nyt aloitetaan tappurointi. Käyttämässä on tämmönen Ferguson 20, 55 vuosimalli oleva dieselharma Ferguson. Nyt alkaa hiljalleen kone käyttämään tappuri, ja siinä äsken näytettiin siitä, että niin kuin ei ennen maailmassa ollut mistä turvallisuudesta niin kauhea kysymys, niin varoitettiin lapsi etemen vaan tähän remmihin, kun käyttää tätä tappuri, koska se on avoin, siinä ei ollut mitään suojaa. Nyt tappura alkoi käymään ja alettiin syöttämään vehnää, mikä erottaa sitten jyvä ja olje. Pöydällä on ajamassa Vaito ja Markku syöttää vehnää, ja siinä on niin sanottu kela, mikä erottaa nämä tähkät pois. Siinä on kierroksia aika paljon, joku 1000 kierrosta taitaa olla, tai vajaa 1000 kierrosta tuossa kelassa, mikä erottaa sitten nämä jyvää ja ruumene. Ja tässä sivussa näkyy näitä tämmöisiä torveja, mistä tulee kaikki karkkema tavara ulos, mikä ei mene sitten säkkiin jyvätejoukkoon. Siinä voi olla kiveä ja siellä voi olla nauloita, mitä sitten milloinkin sattuu olemaan. Ja kaikki rikkaruohot tulevat näiden torveten kautta ulos. Sitten on alahan menevä ruumene, mikä puhaltaja erottaa nämä ruumene. Ja ruhmenan korja, niin sanottu ruhmen pässiksi sanottiin, niin se korjaa pois. Ja sitten taas tuolla nokaalla nuo pahnat korjaa henkilö pois. Kun joskus käytettiin myöhemmin myöskin tätä semmoista puhaltajaa, mikä puhalsi, ne liatso pistettiin, niin se puhalsi suoraan pahnat pois, ettei tarvinnut käsin koota. Mutta ennen vanhaan tehtiin aika paljon käsin töitä. Tässä myöskin tarkastetaan säkivaihtaja, koneenkäyttäjä ja säkivaihtaja on sama, niin se tarkastaa sitten niin jyvä ovat puhtaita, että on tarpeeksi ilma, mikä puhdistaa. Kun siinä on niin sanottu liatso, millä voidaan sitten ilmamäärä lisätä tai vähentää. Että tulee puhdasta jyvää säkkiin. Mutta jos pistetään liikaa ilmaa, niin sitten menee myöskin olkkien joukkoon, oljetten joukkoon jyviä, että sen täytyy olla aika tarkka siinä säätämisessä, että tulee sopivaisesti. Että on ilmaa ja on sopivaisessa suhteessa siihen, että tulee hyvä puhtaiksi. Ja kela täytyy olla myöskin tarpeeksi sopivaisesti. Niin ennen sanottiin, jos on liian liki, niin se rikko jyvää, mutta
Ja tuossa sopivaisesti niin se välys siellä kelaa ja sen varsta sillä väliin tulee puhdas tavara, eikä riko jyviä. Tässä sitten tappuri käy ja jyvä erottuva ja pahnat tuleva ja pahnat kootan pois ja ruumene pois ja näin se sitten etenee tämä homma. Nyt tämmöistä käsityötä se ennen vanha sitten oli ja tehtiin aika paljon ja ennen kuin rupesi puimurei tulemaan, kun kulkivat pelloon. Tässäkin näkyy hyvin, kun karkkempaa tavara tulee tuolta pienestä torvesta. Siinä voi olla kokonaissitähki tai ottaa, ettei, jos oikein paljon syöttää, niin ei ehdi erottamaan. Siellä on myöskin sit seula, mikä erottava sitten taas ruhmena ja jyvää. Eli molemmilla on seula, ruumenseula ja jyväseula. Ja jyväseulan täytyy olla sopivaisen kokkonen, että jyvä menevä läpi eikä mene yli seula. Sitten kun säki täyttyvä, niin vaihdetaan säki ja siinäkin on oma systeemi, semmoinen merkillinen lukitus, kun lukitaan nämä säki, että ne pysyvä ja sitten se on semmoinen, että se on helppo aukasta ja pistää uuden säkiin. Ja meidänkin tapahtumassa oli aika paljon yleisöjä katsomassa ja seuraamassa tätä vanhaa ajan tapahtumaa. Se tuntuu, että se rupeaa kiinnostamaan varsinkin vanhempaa väestöä uudestaan, ruvetaan verestämään vanhoja muistoja. Ja sitten on myöskin nuorempi polvi, joka ei ole koskaan tämmöistä nähnyt. Että tällä lailla on voitu jyvää erottaa oljista. No tässä siinä on tämmöisiä hihnoita remmejä aika paljon, niin ne on aika liukkai. Sitten laitetaan tämmöistä niin sanottua remmivahaa, mikä ottaa kiinni paremmin eikä tee remmiä luista, että ovat pysyvässä sopivaisen kierroksen eri systeemeissä, puhaltimessa ja näissä seulat heiluttajissa ja liikuttajissa, kun niissä on jokaisen oma remmi, mikä käyttävä näitä. Ja jyvä oli tällä kertaa aika raskas, vehnä ja suhteellisen puhdas tavara tuli. Ei ole roskakaan paljon, että ilmamäärä on aika hyvin osattu. Kun siinä on aina se arvioida, että se ilmamäärä tulee sopivaksi, sitä sitten työ edetes voidaan lisätä tai vähentää ilmaa, että tulee aina puhdas tavara. Ja jos on liikaa ilma, niin se jyvä menevä hukka eikä mene säkkiin. Tällä kertaa ollaan onnistuttu aika hyvin. Ja ihmisiä kiinnostaa aika paljon eri nämä systeemiä ja vaiheja kävevät kyselemässä, mikä on mikäkin tarkoitus. Sitten ihmiset pääsivät kokeilemaan myöskin, saivat olla ottamassa pahnoja vastaan ja sekin tunnusi aika kivalta, että pääsi vielä kokeilemaan vanhoja työtavoja. Homma on aika pölyistä ja tomusta. Satus tuulinen päivä vielä, niin tuul vähän riepotteli ja annoi vähän ruhmeni ja pöly vähän ihmisten iska, mutta se kuuluu asiaan. Tässä on vielä, kun ollaan ulkona, niin ei se pöly ole niin valtava. Mutta ennen maailmassa, kun oltiin jossain suulissa sisällä, niin siellä oli valtava pöly ja tomu, ettei paljon
ihmisiä näkynytkään, kun pöly oli valtavasti. Paljon on varmaan semmoisia ihmisiä, kova ennen näitä hommia tehnyt ja olivat katsomassa ja ihmettelivät, että vielä tänä päivän joku viitti tämmöisiä tehdä ja näyttää. Mutta on aika hienoa, että pystyy vielä näyttämään tulevillakin sukupolvella, kuin ennen vanhan tehtiin töitä. Ei se niin köykästä eikä helppoa ollut, mutta kuitenkin ne oli tehtävä, että saattiin viljaa, että pystyttiin leipomaan. Mutta oli myöskin semmoisia ihmisiä aika paljon, aikuisiakin, kun ei ole koskaan nähnyt tämmöistä hommaa. Kaupunkialueella asuva ja ova, niin ei heillä ole mitään käsitystä koko hommasta. Et oli vaan ihmesäs, että tällä lailla se homma onkin käynyt. Et ei se ihan niin yksinkertaista ole, mitä sitä ajatellaan. Niin kuin nytkin näkyy tuossa kuvassa, niin pöly on aika valtava, mikä sitten nousee. Ja kun ollaan jossain suljetustilassa, niin kuin esimerkiksi Suulissakin, niin se on kaikki sitten nieltävä se pöly, mikä tulee. Tässä se meni sitten taivaan tuuliin kohti vanhempaa väestö ainakin kiinnosti kauheasti, että vielä jaksetaan tämmöistäkin näyttää. Moni veresti vanhoja muistoja, että on paljon tehnyt ja tätä hommaa. Ja jyvä ja pahna ja kaikki ne olivat kuivi, kun niitä ei tarvinnut missään enää jyviäkään kuivata, kun ne oli seittällä kuivattu vilja ja pahna olivat kuivi. Et kuka tarvitte kuiva pahna, niin siitä oli helppo sitten ennen vanhankin, ne käytettiin sitten kaikkia. Käyttöremmi käytettiin aika usein tuolla ristis. Sen tähden, että siitä saatti se pyörimissuunta sopivaisesti, että tappurin kela meni oikein ympäri. Jos se menee toisinpäin, niin silloin se erota niitä jyviä kunnolla, koska ei välttämättä käyttävässä koneessa saattu, mutta kun se yksi suunta, niin silloin pistettiin remmi ristiin, niin silloin saatiin oikea kierrossuunta. Mutta sitten oli myöskin toinen tapaus, että remmi pysyi paremmin päällä, eikä se lähde pois näiden siivapyöriten päältä, kun se on ristissä. Ja nyt kun siihen on vaha tuohon remmihin pistetty, niin se hioo niin kuin se vaha, että se lämpö, niin se on semmoinen tahmia, niin se pysyy senkin tähden paremmin päällä. Ja tappurissa tuolla loppupäässä, missä nuo pahnat tulevat ulos, niin siellä on tämmöiset, kun se näkyy se heilu tällainen, siinä on 3 tämmöistä polkin, ja ne liikkuva eri tahdissa, mikä sitten kuljettaa tuon pahnaa. Jos ne kaikki olisi yhtäkkiä heiluisi, niin se ei se tuoisi niin tehokas sitä ulos, kun nyt ne 3 polkin, ne nouseva eri aikaa. Siinä on semmoinen niin sanottu mutkainen aksel siellä polkimen alkupäässä, mikä heiluttaa näitä eri tavalla. Tässä sitten ihmetellään ja katsotaan, kuin homma etenee. Tuossa näkyy tuo ihmeellinen lukitus, kun tuo säkki lukita. Se laitetaan tuon taahavaa tuolla ja sitten se pistetään tuommoiseen tuohon ja tuommoinen salpa painetaan päälle ja se pysyy siinä. Se on hyvin yksinkertainen, että ennen vanhaa on aika hyvin suunniteltu, että siinä on suut homma, että se on helppo, äkkistä voi vaihtaa.
Tuossa näkyy hyvin yksinkertaisesti, kuin se pistetään. Ja toi salpa painetaan päälle ja se pysyy siinä. Sitten vaan vanha säkki, täysmäinen säkki pois ja odottamaan, että uusi täyttyy. Nyt tuli se vaihe, että saatiin kuorma tyhjäksi ja välillä pysäytetään koneen. Ja varoitaan, ettei ole missään remmeissä kiinni, ettei tule mitään vahinkoa. Näin jo saattu yksi kuorma tappuroittu ja kone pysäytetään. Tässä näkyy nämä polkimet. 2 polkin liikkujaa, tuo yksi on niin paikalla. Et se ei heilu muut kuin tuolta takapäästä. Niin se siirtää ne pahna helposti. No nyt kun on tappuroittu, niin sitten ruvetaan purkamaan. Otetaan remmi pois ja kierretään tuommoisen rullalla, niin se on helppo säilyttää ja se pysyy hyvän ja kauniin. Sitten katsotaan ja ollaan tyytyväisiä, kun homma on tehty ja ilmeisesti saatiin aika hyvin onnistumaan ja kaikki pelasi hyvin. Ja työntekijä ovat tyytyväisiä, että kaikki meni hyvin ja remmi pakata jälleen seuraavaa vuotta varten. Kaikki muu myöskin. Kai me nyt ollaan ansaittu kahvi. Ja homma on hoidettu. Sitten ilmeisesti lähdetään syömään tai kahvella. Ennen maailmassa oli suurt juhla. Emänä oli vaan laittanut monennäköisen herkuja. Se oli semmoinen juhlapäivä, se tappuripäivä syksyllä. Tuliko sä jokainen? Ei muuta kuin sitten vaan syömään ja juomaan ja hyvä korjata aittaa ja sen jälkeen viedä myllyyn jauhettavaksi.